Stadin panimon Amerikan Imperial Porter 9,5% amerikkalaistyylinen porteri. Stadin panimohan on tuossa Helsingin Suvilahdessa. Ja niin kuin täällä sanotaan, niin voittanut lukuisia palkintoja ja toiminut vuodesta 1998. Amerikan Imperial Porter sitten tää lukee näin, että on vahva, pehmeän täyteläinen, hedelmäinen ja aromikas amerikkalaisittain humaloitu porteri. Paahtomaltaiden syleilyssä maistuvat myös tumma suklaa, kahvi ja häivähdys lakritsa. Lähdetään tsiikailemaan, mitä tämä Stadin panimon 9,5 tuo tullessaan. Ah, tuoksu ihana, siis. Suklainen, kahvinen. Mausteisuutta. Ehkä semmonen kevyt hiivaisuuskin tulee kyllä tuosta tuoksusta. Lähdetään maistamaan. Ensi tuulahdus kevyehkö. Ja hiljalleen siitä lähtee syvenemään. Kitkeröityen loppua kohti hieman. Tummaa paksuutta. Vähän siirappisuutta. Kevyen kahvinen. Enemmän ehkä suklaiden. Hillit. Tunnu eikä puske läpi. Jälkimaussa hentoa lakritsalla. Eli kyllä on juuri sitä, mitä lupasi ollakin. Kiitettävät prosentit. Makukirjo. Suhteessa prosentteihin, niin oikein onnistunut. Sanoisin, että 3,5-4-. Ehkä kuitenkin vähän semmoinen vetinen jossain mielessä. Niin kuin, että se skaala käy läpi alkaen vetisyydestä ja päättyen sitten hakien sellaista skaalaansa siihen ja täytettä itsensä ja päättyen semmoiseen kitkeryyteen. Ei pahalla tavalla kitkerä. Joo. Me mennään 4- tämän porterin kanssa. Ihan ratkiriemukas lauantaiolut. Ja ei kai siinä. Jatketaan Stadin ihmeellisyyksiä.